Pihlainen Miika Lehdolta terve. Nyt ollaan Oulun Karjasillalla osoitteessa Lekatie 15. Ja tänne meillä on valmistunut nyt kesällä tämmönen upea asunto Oy Oulun Kapiteeli. Tässä Kapiteelissa on meillä tarjolla vielä muutamia loistavia asuntoja. Lähdetäänpä sisälle tarkemmin katsoa, miltä asunnot näyttää. Tässä Kapiteelin kohteessa on loistava tämmönen 49-millinen kaksio. Saunallinen ja asunnon levyisellä parvekkeella. Tässä sisääntulossa, jos katsoo, niin täällä on reippaasti kaappitilaa. Ihan oma kunnon erillinen eteinen. Niin siihen mahtuu joka sään vaatteet kyllä loistavasti. Olohuone selkeämallinen, todella helposti kalustettavissa. Ja niin kuin näkee, niin asunnon ikkunat on lattiasta kattoon asti, niin sieltä kyllä tuluviin reilusti luonnonvaloa. Ja siinä on ihan asunnon levyinen niin lasitettu parveke. Keittiö tähän olohuoneen yhteyteen. Täällä on tyylikkästi integroituna kodinkoneet, astianpesukone, mikro ja tuommoinen ihan tilava kiertoilmauuni. Kaappitilaahan tästä ei puutu, että täällä on kahta puolta asuntoa, niin on kyllä reilummin tilaa astiastoille. Ja sitten asunnon makuuhuone on tässä täällä päin tämmönen reilu 10 neliön kokoinen tilava makkari ja kaapit on tyylikkäästi upotettu tuonne rungon sisälle, niin sulautuu sinne hyvin. Se mikä tässä on vielä luksuksena tässä asunnossa, niin täällä on oma viihtyisä sauna. Lämpöhaapa lauteilla ja seinillä ja muuten kylppärissäkin on kaikki toiminnallisuudet hyvin, että täällä on tilavaras pyykkikoneelle, tarvittaessa pesutornin siihen saa laitettua näppärästi ja sen malli WC-istui on ja täälläkin löytyy kaappitilla varsin mukavasti. Tämmönen täällä vielä oottelis sua, että jos innostut, niin otahan yhteyttä ja tullaan paikan päälle katsomaan tarkemmin.